impossible. Hei, tytöt. Teillä oli minulle asia. Tuolla olisi yksi lastenkoti, mikä sun pitäisi suunnitella uusiksi. Finlandokara todoita tobikkiri kawaii monogatari. Onpa hieno ja turvallinen piha. Autetaan Minna Pinnaa ja laitetaan silmät kiinni kello 8. 8:00. 8 on teidän ikäisille lapsille todella myöhään. Jos nyt saa riittää. Hälytys! Lapsi on karannut! Poika, salaperäinen muukalainen. Onneli to Anneli no ouchi no mae ni totsuzen dekita kodomo no ie. Soko de wa oubou na Minna Pinna shochou no moto de kodomo tachi ga hidoi atsukai o ukete imashita. Minä tarkkailen teitä. Hirveen ihminen maailmassa. Se takavarikoi mun lempikirjankin. Törkeää. Onneli to Anneli wa himitsu no sakusen o kaishi. Täten perustamme Rosvoliiton. Hyvä Rosvoliitto! Rosvoliiton tehtävänä on pelastaa lapset Minna Pinnan hirmuvallalta. Yes. Mutta se voi olla vaarallista. Sinun pitää tehdä niin kuin sydän sanoo. Choppiri omasena onnanokotachi to yasashii nakamatachi no yuuki no monogatari. Onneli to Anneli to himitsu no sakusen.